Joo, eli meidän tervehdys on videon muodossa. Katsotaan ensin se, ja jos siitä herää kysymyksiä, niin pyrin parhaani mukaan vastaamaan. Ja olen siis ammatillinen ohjaaja Nyberg Erika tuolta Redulta. Videon voi laittaa varmaan pyörimään sitten samoin tein, niin päästään asiaan. No moikka Susku! Moi Pia! Mitäs kuuluu? Kiitos, hyvä. Eikö ihana keli? On. Mutta tiedättekö mitä? Me ollaan nyt täällä Hervannassa Redun Hepolammin kadun kampuksella ja arvatko mitä täällä on tapahtunut tänä syksynä tai tänä vuonna? Mä oon jotain kuullut, mutta kerro mulle vähän lisää. No, täällä on käynnistynyt kohtaamotoiminta. Mitä se on? Täällä on nuoret opiskelijat tässä teknillisellä lukiolla ja sitten ammatillisessa koulutuksessa olevat voi käydä helposti ammattilaisten puheilla ja juttusilla, jos on jotain mieltä painavia asioita. Mitä kautta tämmönen on lähtenyt? No tää on osa Tampereen meidän perhekeskuspilottia. Eli osana LAPE-hanketta täällä on kehitetty perhekeskustoimintamallia. Ja sitten me nähtiin tärkeänä, että myöskin nuorten palveluita kehitetään. Että heille tämmöistä matalan kynnyksen apua ja tukea ja juttelua, että pystyy ammattilaisia kohtaamaan ja saamaan helposti apua ennen kuin ongelmat syntyy liian isoiksi. Ei, mutta ihan kuulostaa hyvältä. Voidaanko mennä kattoon sitä? No mennään ihmeessä kattoon. Mäkään en ole täällä käynyt, joten ihan kiva mennä tutustumaan. Loistavaa. Mennäänkö kattoon, mitä täältä löytyy? Mennään. Mua tosi paljon kiinnostaa, että mitä täällä oikein tapahtuu ja tehdään. Samoin. Kiva, että me saatiin tulla käymään täällä kohtaamassa. Kerrotteko vähän, mistä täällä, tai mikä juttu tää on, mistä on kyse? Tätä kohtaamo on perustettu sen vuoksi, että opiskelijat, henkilökunta ja myös koulun ulkopuoliset yhteistyötahot tapaisi toisiaan matalalla kynnyksellä täällä koululla. Se on tämän toiminnan tavoite. Kuin usein tämä on? Tiistaisin ja torstaisin aina aamupäivisin ollaan nyt pari tuntia oltu tässä aktiivisesti syksyllä ja ehkä myöhemmin enemmänkin, jos vielä toiminta kehittyy lisää ja saadaan lisää opiskelijoitakin mukaan toimintaan. Kuulostaa aika kivalta. Ketäs kaikkia täällä sitten oikein käy? Täällä käy opiskelijoita, käy sitten opettajakin jonkun verran ihmettelemässä ja kyselemässä ja sitten käy myöskin koulun ulkopuolelta vierailijoita. Esimerkiksi tänään meillä on Tikaspajalta ja Aseman lapsista täällä talon ulkopuolisia järjestötoimijoita kyläilemässä ja tapaamassa opiskelijoita. Eli järjestötkin on löytänyt tänne tiensä. Joo, tosi aktiivisesti. Tästä on kyllä sana kiinni, että meillä on tosi hyvä pöhinä ja tekemisen meininki, että se on kyllä kuulunut kauas jo. Ja mun mielestä se semmoinen, niin kuin ajatellaan sitä LAPE-työn periaatetta, että niin kuin tehdään niin kuin, eri toimijat yhdessä, seurakunnat, järjestöt ja kunnallinen puoli, niin on tosi kivasti toteutuu tässä. Mitä te ajattelet, mitä tämä niin kuin tuo opiskelijoille? No, tämä on ensinnäkin semmoinen matalan kynnyksen kohtaamispaikka. Me ollaan täällä myös välillä ihan koulun omaa henkilökuntaa paikan päällä. Säännöllisesti on meidän ohjaaja ja kuraattori. Joku kolmesta kuraattorista on täällä paikan päällä. Sitten on mun mielestä myös hyvä tiedotuskanava, että vaikka kaikki opiskelijat ei tule tähän kohtaamispaikkaan välttämättä vierailulle, niin me pyritään tiedottaa tästä toiminnasta hyvin. Täällä on koulujen info-tv:llä pyörii mainokset kohtaamosta ja laitetaan joka viikko tiedotteeseen, joka menee henkilökunnalle ja myös opiskelijoiden Vilmaan aika tarkkaankin, että kuka on tulossa tänne vierailulle ja minkälaisissa asioissa he voi tarjota palvelua tai auttaa opiskelijaa. Eli myös semmoiset opiskelijat, jotka ei pääse tai ei ehkä uskalla tulla tähän paikalle, niin he tulee tietoiseksi erilaisista palveluista. No mitäs tää, kun teillä on niin paljon eri toimijoita, tää varmaan edellyttää jonkunlaista koordinointia tai jotain, että mitä te olette itse ajatelleet tai itse joudutte tekemään tämän toiminnan pyörittämiseksi? Oikeastaan semmoinen ratkaiseva oivallus oli semmoinen verkkokalenteri, joka on ihan netissä ja josta nämä meidän hyvät yhteistyötahot itse kävi varaamassa tässä jo alkusyksystä tosi tiuhaan aikoja niin, että oikeastaan meillä on koko syksyn kalenteri jo melkein täynnä ihan tuonne jouluun asti. Eli tosi vilkkaasti on käynnistynyt ja se on ollut tosi toimiva se kalenterivarausjärjestelmä.
Kuulostaapa mahtavalta. Tässä niin kuin moni asia loksahti silleen oikeaan aikaan yhteen, että tämän tyyppistä toimintaa on kaivattu aikaisemminkin jo tänne kampukselle, mutta nyt sitten nämä intressit yhdistyi ja LAPE-hanke puhalsi semmoisen myötätuulen tähän toimintaan, että oikeasti saatiin tämä toiminta käynnistetty. Hei, tulkaas kattoon täältä tarkemmin, mitä täällä on tällaisia turvallisuusjuttuja, mihin te voitte vastailla kysymyksiin. Täällä on kynä, täällä on papereita, saatte laittaa omia mielipiteitä. Täällä on esimerkiksi, että kuka joutuu pelkäämään. Täällä on joku Joni on pahassa pulassa. Oho, se on kyllä paha homma. Tompallakin on joku homma. Niin totta. Mutta jos keksitte tähän jonkun muun, taikka sitten esimerkiksi, että miten voisi lisätä turvallisuutta esimerkiksi omilla teoilla, vaikka että kuinka te itse omalla käytöksellä, te olette jo isoja, onko esimerkiksi baarissa voi vahtia juomia, taikka sitten täällä oli mun mielestä ihan hyviä, ootan nyt, huomaan ympärillä olevat ihmiset, se että vähän kuuntelee mitä muut sanoo. Tuisko teillä sinne esimerkiksi jotain mieleen? Kyllähän tonne voisi jotain laittaa. Niin. Onko tää niinku osa jotain isompaa juttua, tää tämmönen turvallisuuskyselmi? Mä oon niinku aseman lapsilta ja sit me ollaan tänne kohtaamoon tullut kertoon aseman lapsien löytävästä nuorisotyöstä ja sitten ylipäätänsä niinku juttelee näistä tämmöisistä. Hei Pia, mikä sulle jäi fiilis tästä vierailusta? Tosi hyvä paikka kyllä ja parasta opiskelijoiden hyvinvoinnin edistämistä. Se, että opiskelijat on saanut itse sanoa, mitä he tarvitsevat ja haluaa tuonne esittää niitä toiveita. Mut hei, kiitti Susanna sulle. Oli tosi mukava käydä sun kanssa täällä ja kiitetään kaikkia myöskin katsojia. Kiitos. Kiitti. Sellaisia terveisiä kohtaamosta. Meillä on ehtinyt syksyn aikana olemaan jo parikymmentä vierailijaa. Osa vierailijoista on käynyt useamman kerran ja osa käy vuoden loppuun asti ihan kerran kuussa ja kymmenkunta vierailijaa on tulossa vielä loppuvuoden aikana. Nyt olisi hyvä hetki esittää niitä kinkkisiä kysymyksiä. Video oli ilmeisesti kaiken kattava, kun ei kysymyksiä tule. Ensi vuonna tänä vuonna lähdettiin nyt sillä lailla, että keväällä mietittiin yhdessä kuraattoreiden kanssa noita, ketä kutsutaan, ja ollaan lähetetty heille kutsut syksyä varten. Nyt niin tässä ennen vuodenvaihdetta kokoonnutaan uudestaan ja mietitään uusia toimijoita, ja nyt tähän nimenomaan vuodenvaihteessa halutaan opiskelijoilta sitä viestiä, että mikä on se, mitä he haluaa. He on nähnyt niin monenlaisia toimijoita tässä, ja että onko sieltä noussut niin heillä niitä ajatuksia, että mitä lisää, mitä vähemmän, kun tämä toiminta on lähtenyt käyntiin. Että on jatkumassa myös niin kevätpuolelle kyllä, ja niin kuin jäämässä kyllä koko toiminto niin kuin ympärivuotiseksi, ja sillä lailla, että opiskelijoita siihen niin osallistetaan vahvasti mukaan, koska heitä vartenhan tämä toiminto niin kuin on. Hyvä kysymys. Onko muualla tätä toimintaa Tampereen seudulla? Joo, meillä on niin toisestamme tietämättä on muutamalla niin toimipisteellä myös alkanut kohtaamohanketta. Kahdessa on itse asiassa tämän LAPE-hankkeen myötä ja sitten on yksi on kolmas toimipiste, missä on myös alkanut, eli onko meillä nyt kolme on semmoista Tredun toimipistettä, missä tätä kohtaamotoimintaa on alkanut, ja tarkoituksena on monistaa niin, että olisi jokaisella toimipisteellä, on eri kokoisia toimipisteitä, meillä Hervannassahan on toista tuhatta opiskelijaa, mutta että pienemmillekin sitten pienimuotoisempana lähdetään tätä sitten monistamaan. Tärkein palaute on varmaan semmoinen, mitä osattiin jo aavistaakin etukäteen, että kun toimijat tulee meille paikan päälle, niin se kynnys on
siitä kadonnut, että opiskelijan pitäisi toimijoita ympäri kaupunkia, että pitäisi lähteä johonkin tiettyyn toimipisteeseen tapaamaan tiettyä ihmistä. Kun se onkin tullut meille paikan päälle, niin on ollut helpompi tulla siihen. Ja sitten tiedän, että on useita semmoisia, että on käynyt jutulla nimenomaan siinä meidän kohtaamopisteessä, niin sen jälkeen he ovat uskaltautuneet mennä niin kuin heidän omiin toimipisteisiin, mistä nämä on niin kuin esimerkiksi järjestötoimijoita on ollut jo uskaltautunut mennä, että on tosissaan saatu se kynnys matalaksi, ja sen lisäksi, että uskaltautuu itse, niin kun on nähnyt heitä paikan päällä, niin sitten on vielä mahdollisuus se, että mä pystyn lähtemään opiskelijoiden mukaan vielä siinä vähän saattaen. Joo, siis kaiken kattavasti sitä hyvinvointia. Sehän on niin kuin se kaiken fokus, se opiskelijoiden hyvinvointi ja sitten se läpäisyn tehostaminen. Että oliko sulla niin määriteltynä? Ilmiö tai muuta tietoa, esimerkiksi joku kiusaamisen määrä. Joo. On esimerkiksi kiusatut hanke on käynyt meillä ja se on poikinut yhteistyötä. Niin kuin vielä eteenpäin, että tämmöisistä ilmiöistä ainakin on. Mitä osaan äkkiseltään sanoa, mäpäs lunttaan täältä, ketä kaikkea meillä on ollut. Tulisiko sillä aikaa mieleen? No, äskeiseen kysymykseen liittyen, niin siis kouluterveyskyselyn tuloksia on siellä hyödynnetty ainakin tuon Miia-videon mukaan, että on siis semmoista dataa käytetty siinä suunnittelun kohdalla. Joo, totta. Ketään ei uskaltaudu enää. Jos haluaa, niin kohtaamohankkeesta sille ihan henkkohtottaa tietoja, niin voi ottaa yhteyksiä, että löytyy. Voi laittaa postia erika.nyberg@tampere.fi, niin voi sitä kauttakin pystyy jakaa tietoja, ja sitten tulisahan tässä jatkossa tulee kyllä niin kuin ihan valtakunnallisestikin tieto. Jos ei ole kysymyksiä, niin kiitoksia.